jäätävän isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät, ja erittäin hyvää perjantaita ja erittäin hyvää viikonloppua. Ja että mistäkö tietää, että onko autossasi lukkoperä ilman auton alle katsomista, ilman mitään työkalua, ilman mitään tarvikkeita, millä saisit periaatteessa tutkittua, onko autossa lukkoperä. Kaikista helpoin konsti tutkia, että onko autossa lukkoperä, on tämä. Ehdottomasti, tulkaas tänne. Kaikki tietää, minkälainen on avain, auton avain. Elikkä auton avain, sille löytyy kolo tästä kohtaa. Tästä kohtaa löytyy tällainen nappi, niin kuten esimerkiksi Mersussa, niin tässä on tällainen nappi, niin oikeasti tässä on lukon paikka. Eli siis siihen menee... Hetkinen, onko meillä... avaimet hukassa. Taitaa olla. Siis siihen menee oikeasti tällainen näin. Eli tästä tietää, että teillä on, tossa on lukkopesä. Eli siinä on, tämä on lukkoperä. Kyllä. Kaksi puovituksen jälkeen, kun ajoneuvolla lähtee reilulla kaasulla liikkeelle, niin siitä tietää, että silloin on autossa lukkoperä. Elikkä kaksi tollaista kuovitusjälkeä, elikkä maan pinta hieman nousee näin ja näin. Niin se tarkoittaa, että teillä on silloin toimiva lukkoperä autossa. Jes, okei, okay. On niin. Hei hei!